Tervetuloa Tuusulanjärven Art Corneriin. Tänään minulla on vieraana kuvataiteilija Pekka Tukonen. Pekka Tukonen tuli tänne Päreet kainalossa. Pekka, aiotko ryhtyä levylaulajaksi Martti Huuhaa Innasen tapaan, kun tulet päreiden kerran? No, en varsinaisesti. Toki kainaloissahan voi kuljettaa tavaraa myös, että ihan hyvä paikka. Mä innostuin näistä päreistä ja päremaalauksesta oikeastaan vuosi sitten suurin piirtein. Ja päreet on sellainen mielenkiintoinen materiaali. Miltä se tuntuu maalata päreen päällä? No se on sillä tavalla mielenkiintoista, että päreissähän on erilaisia muotoja ja tässä esimerkiksi mulla on käytössä ollut perinteinen kuusesta tehty päre. 60-luvulta suurin piirtein Matti-kaverilta mä näitä päreitä sain. Niin erilaisia oksia muita voi käyttää. Kun teen aika paljon juuri tämmöisiä maisemia, niin esimerkiksi maisemissa kivikot ja muut niin saa aika kivasti sieltä päreen kautta. Ja sitten mä käytän erilaisia värejä. Olen käyttänyt ihan tusseja ja akvarelleja ja akryylimaaleja ja niin edelleen. Niin yleensä aina se päreen ominaisuus sieltä heijastuu sieltä taustalta, että se on aika kiva materiaali. No mistä sun päätit tässä näkemään näitä sun päreitä? No näitä päreitä mä oon semmoinen vähän yli 100 semmoista omasta mielestä kelvollista saanut aikaiseksi, niin ravintola Sedissä esimerkiksi on nyt maaliskuussa esillä Järvenpäässä. Tää on hyvä idea. Kiitämme katsojia. Lähtekää ravintola Sediin katsomaan päreitä ja selaamaan niitä vielä hetken kahden tässä.